Ahvenanmaalla. Oltiin kavereiden kanssa, siis mentiin telttojen kanssa, pyöräiltiin siellä ja me kuultiin sieltä Ahvenanmaan tämmöisestä matkailun edistämiskeskus tämmöisestä toimistosta. Ne on ihan järjettömän suosittuja nykyään, tällaiset pyöräilymatkat Ahvenanmaalle. Ja varsinkin, siis ne on itsekin ihmeissään siitä, että miten suomalaiset miehet on ottanut tällaiset pyöräilymatkat omakseen. Mutta sitten taas kun miettii sitä, että ahdistuneet suomalaiset miehet, minkä takia ne haluaa mennä Ahvenanmaalle pyöräilemään, niin ei se ole mikään ihme, koska ensinnäkin se on sen verran hankalan matkan päässä, että ei varmasti tule tutut eikä naapurit sinne kyyläämään, että no mitä ne pojat siellä tekee. Ja sitten toiseksi pyöräilyssä aina pääsee pukemaan ylleen ne ihanat, tiukat pyöräilytrikoot. Tiedättekö ne ihon myötäiset? Nuolee oikein. Se on hyvän näköistä, kun suomalainen mies pukee sellaisen päälle. Se on oikeasti niin kuin Putte Possu leikkisi vaaleanpunaista pantteria nimipäivillään. Ja sitten menee kolmantena. Saa puhua vähän ruotsia luvan kanssa, tai ainakin sitä saaristo, suomea, sillä tavalla pääsee vielä yöksi poikien kanssa telttaan. Mahtavaa. Ja sitten kun tulee kotia ja on justiin tällä tavalla pikkusen kävely tuottaa hankaluutta ja ei oikein kärsi istua, niin loistava vedenpitävä peitetarina on ihan valmiina. Ei tarvitse edes miettiä. Mä kävin netistä katsoa, että Ahvenanmaan tällainen markkinointislogan, tämmöinen motto on Ahvenanmaa rauhansaari. Niin se pitäisi välittömästi mun mielestä ihan markkinoinnillisista ja myynnillisistä syistä muuttaa muotoon. Ahvenanmaa, vaimosi ei saa koskaan tietää. Kiitoksia!